No niin, tervehdys taas täältä Laukaan kunnan talolta. Tämä on kunnanjohtaja vlogkaus ja eletään kaunista kevätpäivää ja nyt on tilinpäätöksen aika ja sen takia tilinpäätös on myös tämän videoblogin aiheena. Kunnan talousvuosia määritellään oikeastaan kahdella isommalla asialla, talousarviolla ja sitten sen toteutumista kuvaavalla tilinpäätöksellä. Ja kuten sanottu, niin näin keväällä ollaan taas tilinpäätösvaiheessa. Täällä Laukaan kunnassakin tilinpäätösasiakirja on valmistunut ja tänään meillä kunnanhallitus sitä käsittelee. Tilinpäätöksen tekeminen on melko huolellista työtä. Se on semmoista raportointia, peräpeilin katsomista ja meidän kaikki palvelualueet ja ehkä erityisesti taloushallinto on vähän niin kuin tulisilla hiilillä silloin, kun tilinpäätöstä rakennellaan. Me halutaan ja meidän pitää raportoida tilinpäätöksessä niin taloudellinen toteuma kuin myös toiminnalliset asiat. Ja sitten tietysti katsotaan aina niitä tavoitteita, mitä ollaan itsellemme asetettu ja katsotaan, miten niissä on pärjätty. Se on hyvin tärkeää, että me pystytään muodostamaan realistinen kuva, ollaanko pysytty tavoitteissa ja raportoimaan muun muassa kunnan tärkeimmät tunnusluvut, vuosikatteet, velkaantumiset, investoinnit ja totta kai tuloksen muodostus. Kunnallinen talous on pitkän matkan juoksua ja joskus onkin vähän epäreilua, että usein muun muassa mediassa se kunnan talous katsotaan yhden vuoden poikkileikkauksena, mitä se ei tietenkään ihan todellisuudessa ole, vaan trendit tietenkin ratkaisee, ollaanko kehittymässä hyvää vai heikompaan suuntaan. Laukaan osalta voidaan sanoa, että me ollaan viime vuodet eletty niin sanottua tervehtyvän talouden aikaa ja meidän tilanne on kohtuullisen vakaa ja vahva. Tämäkin vuotinen tilinpäätös on kohtuullisen hyvä. Talousseurantaa ja terveen talouden tavoittelua ja erityisesti elinvoiman luomista pitää kuitenkin Laukaassa jatkaa vahvasti ja voisi sanoa, että määrät on tietoisia ja yksituumaisin otteen pitää päästä eteenpäin. No, jos tämä mun blogini nyt saisi mut kiinnostumaan enemmän Laukaan kunnan taloudesta, niin voit siirtyä meidän nettisivuille. Sieltä löydät kunnanhallituksen käsittelemän tilinpäätöksen ja valtuustohan käsittelee sen sitten toukokuun lopulla. Kunnanjohtajan blogitekstistä löydät myös talousjohtajan vieraskynätekstin ja pääset syvemmin kärryille siitä, missä Laukaassa taloudellisesti ja toiminnallisesti ollaan menossa. Ei muuta kuin hyvää kevään jatkoa täältä Laukaan kuntalasta ja moikataan kun tavataan. Hei hei!